Hei vaan kaikki ja tervetuloa mun kehonhuoltotunnille. Mä oon Atte Niittykangas ja sirkusfysion yrittäjä. Ja tämmöinen tunti on aika paljon suunnattu Jyväskylän sirkuskoulun Parkour-akatemialla treenaavien tarpeisiin, mutta tästä hyötyy kyllä kaikki toimistotyöläiset ja muut perinteisemmin liikkuvat ihmiset. Ensimmäisenä, ennen kuin lähdetään mitään liikkumaan, niin mä tykkään ennen sitä jonkinlaisen kehon kuunteluharjoituksen ja tänään se voisi näyttää tältä, eli ennen kuin tehdään mitään sen kummempaa, testaa esim. Eteen taivutusasento, mikä on meille monille tosi tuttu. Ei niinkään, että lähdetään repimään tätä, vaan enemmän semmoisena, että miltä se tuntuu tänään. Meillä kaikilla on todennäköisesti aika monta kymmentä ja satoja kokemuksia tästä liikkeestä. Meillä on joku ajatus, että miltä tämän pitäisi tuntua. Ja me ei sillä tiedolla tehdä mitään muuta kuin, että jos se poikkeaa tosi voimakkaasti siitä mun ennakkoajatuksesta, niin tehdään tätä joka kerta, niin me ehkä opitaan jotain meidän kehosta. Hyvä. Tämän päivän kehonhuoltotunnille sä tarvit välineeksi teippirullan. Ei tarvitse olla maalarin teippiä, voi olla järeämpääkin teippiä, mutta nyt liimataan sitä seinään kiinni, eli pidä huolta, ettei ainakaan jesaria laita mihinkään tapettiin. Eiköhän lähetä sitten. Aloitetaan polvien pyörittelyllä. Laitetaan jalat yhteen. Mä teen kaikki liikkeet teidän kanssa samaa vauhtia. Eli voit seurata ihan suoraan vaan mitä videolla tapahtuu. Pyöritään polvia 20 kertaa ympäri. Meidän tempo on tosi rauhallinen. Ajatuksena on saada mahdollisimman iso liikerata aikaiseksi. Samalla kun mä työnnän polvia sivulle, mä nojaan poispäin. Vähän vastapainoksi ylävartalon. Liikerata voi olla huomattavasti pienempi. Tärkeintä on se, että kun mä työnnän tuonne eteen, niin mä en päästä mun polvia. Tai mä päästän mun polvet eteen, mutta mä päästän mun kantapäitä. Mä koitan pitää sille itteni tukevasti tässä asennossa. Hyvä. Vaihdetaan suuntaan. Noin 20 pyöräytystä. Vielä muutama. Hyvä. Ravistetaan hieman jalkoja. Sitten pyöritellään vähän meidän lonkkia. Voittaa seinästä tukea. Mä koitan vaan nostaa jalan niin korkealle kuin mä saan. Vien sen täällä ylhäältä sivulle. Käännän. Koko ajan pitää niin korkealla kuin mahdollista. Eli toinen kierros. Tehdään 5 kierrosta tähän suuntaan. Hyvä. Sitten vaihdetaan suunta, pidetään sama jalka. Eli nostetaan. Sitten koetaan nostaa tuonne sivulle ylös.
eteen ja siitä uudelle kierrokselle. Seinästä voi irrottaa tuen, mutta muuten liike pysyy samanlaisena. Ja sitten kun viides on tehty, niin muuten kun vaihdetaan toinen jalka. Valitse, pidätkö seinästä kiinni esim. osan toista ja teet ilman tukea. Viisi on tehty, niin sitten toinen suunta. Koko ajan mahdollisimman iso liikerata. Eli koitetaan olla tinkimättä siitä. Tingitään mieluummin vaikka vaan tästä liikenopeudesta. Hyvä. Sitten hieman ravistellaan jalkoja. Seuraavaksi tehdään tämmöisiä spiraalikyykkyjä. Eli kädet lanteilla. Mä käännän mun kyykyn puoleisen jalan auki kiertoon. Näin. Ja sitten mä lähden jatkan tätä. Eli tää koko ajan pyöristyy, kiertyy. Näin. Sitten toiselle puolelle sama. Mä jatkan kiertymistä. Eli vähän niin kuin tuo etummaisen jalan suuntaiseen suuntaan kiertyminen jatkuu. Näin. Mikä niin syvälle kuin pääsette, tai mikä tuntuu tässä vaiheessa hyvältä. Tärkeä huomio tässä on se, että kun mennään tänne alas, niin koitetaan pitää se paino tasaisesti, eli tässä helposti haluaisi pistää painon tänne eteen, niin sen sijaan koitetaan pitää 50-50. Painopiste. Hyvä. Tehdään vielä yhdet molemmille puolille. Ravistella jalat. Nyt tarvitte sen teidän kehohuoltovälineen tälle päivälle, mikä on teippirulla. Tehdään niin sanottu liike kriisikuppi. Ja ajatuksena on pitää koko ajan kämmen lituskana ja kämmen kohti kattoa. Asetatte nyt tänään riisikuppin virkaa toimittavan teippirullan siihen. Ja me pyöritetään sitä näin kainaloalta. Pään yläpuolelta ja sitten se tulee taas kainaloille. Eli pitäisi tehdä tämmöistä spiraalimaista liikettä. Näin. Ja tehdään ensimmäisenä yhteen suuntaan rauhallinen tahti. Vartaloa saa taivuttaa pois alta.
Eli jos tarvii kumartua tänne sivulle, jotta tuon riisikupin saa tuolta pyörähtämään, niin saa tehdä sen. Hyvä. Nyt kun kaikki on varmasti saanut tämän suunnan oivallettua, niin me vaihdetaan suuntaa. Eli nyt lähdetään peukalon suuntaisesti. Se pyörähtää tuolta ulkopään ylle. Sieltä mä jatkan. Otetaan sivutoivotuskohta, jolloin se tulee tuolta kainalovalta. Jos tää on tosi helppoa, ei mitään hätää, niin asettakaa itsenne esimerkiksi näin seinään kiinni, jolloin te ette enää pysty nojaamaan. Rajaatte sen mahdollisuuden teiltä pois, jolloin tästä tulee tosi paljon haastavampi. Kuitenkaan älkää ruvetko puristamaan sitä teippirullaa, eli tarkoitus olisi, että se pysyisi tuossa ilman, että mä otan siitä kunnolla otetta. Kumpi tahansa variaatio on hyvä. Vielä muutama kierros tähän suuntaan. Hyvä. Sitten vaihdetaan kättä. Eli lähdetään tekemään ensimmäisenä pikkurilli edellä. Se menee tuonne selän taakse. Tulee tämä vartalon taivutuskohta pään yläpuolelle. Ja näin. Muista kokeilla vaikeampaa variaatiota, eli seinän vieressä, jos tää alkaa sujumaan. Jos tuntuu, että tässä on tarpeeksi tekemistä, niin tää on oikein hyvä silloin. Ja vielä yksi kierros pikkurilli edellä. Hyvä, vaihdetaan suuntaan. Peukalo edellä. Vielä kaksi kierrosta. Jos teette omaan tahtiin, niin noin 10, sinne 10 molemmin puolin tässä on nämä toistot. Jes. Otetaan teippirulla tärkein kehonhuoltoväline tältä päivälle hetkeksi sivuun. Käydään vähän meidän ranteita ja kyynärpäitä läpi. Aloitetaan ihan tämmöisellä. Tää on varmasti käsin sinulta tunneelta tosi tuttua. Mä asetan mun sormen päät. Ja lähden sieltä valumaan niin, että mä saan mun koko kämmenen ja mieluusti painon tähän kokonaan näiden mun käsien päälle. Sitten mä vähän vaihan sormien suuntaa. Näin. Ja käyn painelle läpi. Hyvä. Käykää ainakin teidän nämä maksimikiertosuunnat läpi, eli kiertäkää pikkurillin suuntaan niin paljon kuin saatte, kiertäkää peukalon suuntaan niin paljon kuin saatte. Näin. Hyvä. Väliravistus. Käännetään ranteet nurin päin. Muuten sama homma. Eli kämmen selkä tulee ja mä asetetaan niin paljon painoa kuin mahdollista. Eli jos tuntuu voimakkaasti epämukavalta, niin vähän voi keventää vielä. Mutta tavoite on, että sitä pystyy sinne laittamaan jo hieman, että saadaan hyvä venytys tästä. Sitten
Sama juttu näin nurin päin. Käykää teidän maksimikierrot molempiin suuntaan, eli pikkurillin suunta. Ja sitten myös peukaloiden suunta, eli kierrätte vaan niin paljon kuin ikinä pystytte. Ja koetatte asettaa vähän painoa siihen päälle. Tai paljon painoa. Etenkin käsin seisojat, niin mahdollisimman paljon pitäisi pystyä sietämään tätäkin suuntaa. Hyvä. Väliravistus. Mitä me sitten tehdään, niin mitään tämmöisiä kiertoja, en tiedä näkyykö tää kauhean hyvin, mutta ajatuksena oli siis se, että mä kierrän mun kyynärtaipeen eteen ja sit mä kierrän sen kyynärtaipeen niin taakse, kun mä saan. Eli sormet eteenpäin ja kierretään näin. Kiertosuunta on erityisen tärkeä, jos ajatellaan hartia kulmaa, koska käden ojentuminen on kuitenkin jonkun verran riippuvainen tästä kiertomasuunnasta, niin siihen tämä point perustuu, miksi tämä on tänään meillä kehonhuollossa myös mukana. Täysin sama pyöritys, käännetään vaan ranteet nurin päin, painoa ei tarvitse olla ihan hirveästi, pitäkää osaa täällä jaloilla painosta ja sama kierto. Yes. Seuraavaksi availlaan hieman meidän lonkakaukista ja niin sanottua etuketjua. Mä näytän sen tänne sivuuttain. Eli nilkat joko ojennettuna tai nilkat koukussa. Asetetaan käsi tänne selän taakse. Nostetaan lantio niin pitkälle kuin mahdollista ja sen jälkeen vielä kurotetaan pitkälle. Näin. Ja sitten toinen puoli, sama homma. Käsi, nostetaan lantio ja kurotetaan. Mä suosittelen kokeilemaan molempia nilkkojen asentoja. Se isovarpaan venytys esimerkiksi on tosi hyvä, mutta jos tuntuu, että ei ole mahdollista päästä siihen asentoon, siinä ei siellä olla, niin sitten nilkat ojennettuna mukavampi. Muistakaa lantion ojennus aina ennen sitä kurotusta, eli tää on se meidän pääjuttu. Ja tällä me vielä vähän tehostetaan sitä lisää. Hyvä. Yes. Sitten meillä on tämmöiset kahden liikkeen parit seuraavaksi. Nyt on hyvä hetki herättää hieman vettä. Käydään läpi ensimmäisenä meidän teippirulla ja ulkapääliike sille. Tarkoituksena on siirrellä tämä teippirullaa, eli tarvitte sen verran tilaa ympärillenne. Ollaan punnerusasennossa, joko jalat suorina tai polvimaassa. Voi myös kokeilla jotain muuta, jos nämä jompikumpi asento ei tunnu hyvältä. Mutta liike näyttää siis tämmöiseltä. Mulla on teippirulla täällä. Mä asetan tämän vasemmalle jonnekin niin kauas kuin pystyn.
Laitan vasemman maahan ja koitan oikealla käydä poimimassa sen. Mä asetan sen heti perään oikealla, jonnekin oikein kauas. Ja vaihan kättä, poimin sen vasemmalla. Ja asetan taas tuonne, palaan aina. Eli tehtävä tehdä tästä itselle mahdollisimman haastava. Ja koittakaa kokeilla eri, älkää toistako samaa liikesuuntaa, vaan vaihtakaa niin monta kertaa. 10 erilaista olisi hyvä löytää joka kierrokselle. Okei. Tehdään ensimmäiset 10 yhdessä. Punnerusasentohan tässä hieman saa elää. Ehkä tässä riittää se, että ollaan 4 raajalla tai 3 raajalla. Ja sitten kun 10. teippirullan siirto on tehty, niin pieni tauko. Toinen liike, minkä kanssa tämä on parina, tehdään nämä 2 kertaa. On ihan vaan yhden jalan hyvää huomenta. Näyttää tältä. Kumartaan selkä suorana. Polvi. Ei mitenkään niin kuin lukittuna suorana. Näin. Selän suoruutta helpottaa hirveästi se, että katsoo eteenpäin. Tehdään näitäkin 10 per jalka. Mikäli tämä on tosi tuttua, teillä on huomattava helppoa tehdä eteen taivutuksia, niin voitte kokeilla ottaa tämän toisen jalan vähemmälle tuelle kokonaan ilmaan. Jos nostatte kokonaan ilmaan, niin tämän harjoitteen kannalta mä suosittelen, pitäkää jalka kiinni tästä toisessa jalassa, jolloin teille ei pääse. Se vartalo niin paljon elämää. Hyvä. Mutta kun 10 on tehty, vaihtaan toinen jalka. Vielä minun laskulla on 3 jäljellä. Hyvä. Ravistetaan jalat. Sitten toinen kierros. Toistetaan nämä molemmat liikkeet toisen kerran. Eli ensimmäisenä meillä on kehonhuoltoteippirullan siirtely punnerusasennossa jalat suorana tai koukussa. Eli puolella maassa.
sitten kun 10 valmis, niin ravistellaan, jota lähtee heti tekemään hyvää huomenta liikettä. Vielä 2 jäljellä. Hyvä. Toinen jalka. Toisella voi nostaa ilmaa, josta alkaa tuntua tutulta ja helpolta. Vielä 2 jäljellä. Hyvä. Sitten meillä on toinenkin pari liike. Nyt te tarvitte teidän teippirullasta pikkupalan teippiä. Ajatus on aika sama, mikä meillä oli tuossa punnerusasennossa tehtävässä. Nyt te tarvitte sen seinätilan. Ja ensimmäiselle kierrokselle kokeillaan, että otetaan vaikka tämmöinen 1,5 jalan mittaa tai 2 jalan mittaa seinästä. Tukeva seisoma-asento. Mulla on teippi, jonka mä asetan oikealla kädellä ja mä poimin sen vasemmalla. Sen jälkeen mä asetan sen vasemmalla ja poimin sen oikealla. Simppeli tehtävä. Voi vaikeuttaa astumalla kauemmas tai helpottaa astumalla lähemmäs. Voi tehdä itselleen vaikeamman pistämällä tosi hankalia järjestäviin paikkoihin, mihin vasemmalla on vaikeampi ulottua. Hyvä. Tähän 10 siirtoa. Ei ole mitään sääntöä siitä, että sen pitäisi olla taaksetaivutus. Vaikka taaksetaivutus tässä on jonkinlaisena kehityskohteena, mutta ne voi ihan hyvin olla myös vartalon kiertojen etupuolelta. Ja sitten kun 10 on tullut, 10 teipinpalaa irrotettu, niin laittakaa teippi talteen seinälle. Tehdään 10 punnerusta. Ei perinteisiä punneruksia, vaan niin sanottuja tämmöisiä rystynivelillä tehtäviä. Eli ajatuksena on siis nostaa vartalo rystysten varaan. Eli mulla jää kaikki sormet, paitsi peukalo alustaan, kämmen nousee kokonaan ilmaan. Ja vaikeutta muuttamalla tämän punneruksnaiseksi. Ja tekee hyvää kyynärvasien lihaksille, mutta käsin seisojalle äärettömän tärkeä lajivoima niin sanotusti. Hyvä. 10 toistoa ja valitkaa itselleen sopiva variaatio. Tärkeä homma on se, että ei hyppää sinne ylös, vaan koittaa tehdä rauhalliseen tahtiin niitä, eli valitsee variaatio sen mukaan.
Sitten sama taivuttelu uudestaan, sen jälkeen punneruksella uudestaan ja aletaan olemaan valmiit. Muistakaa keksiä itselleni joku aivan uusi kurotus. Tai ehkä tässä on oikeastaan aika vaikea tehdä samanlaista kurotusta. Ja sitten nyt alkaa 10 kurotusta olemaan tehtynä. Teippi seinälle talteen ja 10 punnerusta. Muistakaa tehdä rauhallinen tempo. Ei hypätä sinne sormen päälle. Suoralla. Mulla on viimeinen liike. Tämän liikkeen tarkoitus on oikeastaan lähinnä sarmeet treenistä irtautumaan. Eli ottakaa sen verran tilaa, että mahutte makaamaan selällenne. Mä näytän tämän liikkeen tässä. Eli toinen jalka mahdollisimman lähelle vartaloa. Koukkuu tähän päälle. Pidetään huolta, että tämä polvi pysyy alustassa. Sitä voi täällä alemmalla kädellä pitää. Ja sitten mä kierrän niin paljon kuin mä pystyn. Mun ei tarvi saada tätä hartiaa maahan. Mä teen 5 hengitystä. Koitan hieman jokaisella hengityksellä saada pidemmälle ja pidemmälle sitä olkapäätä. Pitäkää huolta, että tämä polvi pysyy alustassa. Sitten toinen puoli. 5 hengitystä. Ja tehdään tämä 2 kertaa yhteensä molemmille puolille. Pitäkää se polvi, päällimmäinen polvi siinä alustassa tiukasti. Tääkö siis saa olla myös suorana, jos siitä tuntuu. Ja hengitykset voi olla jonkun verran syvempiä kuin mitä tavalliset normaalisti hengittäisi. Ja sitten vielä toinen kylki. 5 hengitystä. Hyvä. Tehkää rauhassa loppuun, jos hengitytte hitaampaa ja rauhallisemmin kuin minä. Tässä oli meidän kehohuoltotentti tällä kertaa. Jos näistä tuli jotain ajatuksia tai toiveita, niin käykää ihmeessä
heittämässä kommenttia Jyväskylän Parkour-akatemian sirkuskoulun kautta tai minut tavoittaa esimerkiksi äärimmäisen hyvin Instagramista sirkusfysiona. Jos on jotain, joku aihe, että hei, tee tämmöistä, olisi kiva saada kehuolta tunti nytten, niin eiköhän se järjesty. Kiitos kaikille osallistujille ja hyviä treenejä jatkossa.